Oikein hyvää päivää katsojat, täällä Munkki Possu. Joo. Tänään me pelataan sellaista peliä kuin Hill Climb Racing. Ja aloitetaanpas pelaaminen. Elikkä me mennään tällaisella jeepillä, meillä on 100 timanttia, 465 euroa ja vähän enemmänkin näköjään tulee. Sitten mennään. Mennään niin nopea kuin päästään. Ei odoteta. Jos mennään yli bensasta, niin ei haittaa. Sitten mennään vaan. Likku. Joo. Jep. Nyt mennään kunnolla. Nyt mennään. Tää auto menee niin pitkälle, kun mä itse haluan. Hyvä auto on. Ei kovin hyvä. Moottorikaan ei ole päivitetty hirveästi. No ei sitä tarvi päivittää. Sitten kun hävitään, sitten hävitään. Sitten kun flipataan yli, no sitten flipataan yli. Kyllä. Sitten mennään. Ja nyt flipattiin just yli. No niin. Elikkä joo. Katsotaan, saadaanko me, jos me korvataan. Voisikohan tältä kaupasta ostaa timanteilla rahaa? Niitä kun mulla on 106. Ei voi. No voi jumpe. Ai jumpe. No niin, eli mennään uudestaan maaseudulle ajelemaan. Näin, tällä meidän hienolla jeepillä. Level 4. No niin, sit mennään. Ja joo. Tosiaan siis tänään meillä on kunnon pelit käynnissä. Eli tästä tulee tämmönen reipas 6-minuuttinen video tai jotain. Me pelataan oikein kunnolla ja näin. Yritetään kunnon pelit vetää täällä ja nopeasti mennään nämä hommat läpi, niin päästään sitten vaikkapa huomenna tai tänään seuraavaan videoon. Ja tosiaan tämä on 5 tilaajan spesiaali. Eli kiitos kaikille, jotka on mua tukenut täällä YouTubessa. Eli tilannut kanavan, heittänyt laikkia, kattonut videoi ja niin edespäin, mutta joo. Tämä video ei lopu vielä tähän. Vielä pelataan vähän aikaa. 4-6 minuuttia on ihan hyvä aika pelata tälleen niinku videolla. Kyllä mä tätä varmaan vähän editän sille, mutta joo, tosiaan. 5 tilaajaa. Oikein hyvät tilaajamäärät. Juu. Itse asiassa nyt täytyisi itse asiassa valitettavasti sittenkin lopettaa kesken videon, mutta juu. Eli tänään siis oikein hyviä päiviä vaan ja silleen niin. Se on moro.